Siis pienhiukkaset vaikuttaa ilmastoon ja ilmanlaatuun. Ja tämä tutkimus, mikä on tehty, niin tässä on tarkasteltu ympäri maailman asemia, niiden tuottamia mittaustuloksia ja mitenkä nämä pienhiukkaspitoisuudet vaihtelevat pitkällä aikavälillä. Eli tämä on iso konsortio. Tässä on 16 laitosta tai yliopistoa mukana ympäri maailmaa. Ja tässä käsitellään pitkän aikasarjan hiukkaspitoisuuksia näillä eri mittausasemilla, jotka on käytännössä tausta-asemia, ja niiden mittausprotokollat on hyvin samantyyliset, eli ne ovat vertailukelpoisia keskenään. Yksi mielenkiintoinen tulos on, että pääsääntöisesti nämä pienhiukkaspitoisuudet on pienentynyt globaalisti tai näillä mittausasemilla. Ja yhtenä syynä pidetään juuri näitä ilmanlaatun tiukentuvia standardeja, rikkidioksidin vähentämistä. Tässä nyt nähdään nämä pienhiukkasten pitoisuuksia eri puolilla maailmaa. Eli täällä on X-akselilla vuosiluku ja Y-akselilla hiukkasten lukumäärä. Ja tämä on kuinka monta hiukkasta kuutiosenttimetrissä. Täällä on muun muassa Etelänavalla, Alaskassa, Suomen Lapissa Pallaksella, niin kaikissa pääsääntöisesti se laskee sitten mitä kauempana ollaan ihmisistä, niin sitä vähemmän se laskee. Eli tämä viittaisi siihen, että se on ihmispäästöjen vähennyksistä johtuu tämä laskeminen. Yksi tärkeä tässäkin paperissa tai julkaisussa oleva seikka on se, että nyt voidaan laajan skaalan ilmastomalleja verrata johonkin. Eli nyt meillä on analysoitua dataa, jota voidaan sitten verrata ilmastomalleihin. Kun me vähennetään näitä pienhiukkasia tällä ilmanlaatustandardien kiristymisellä, me samalla vaikutetaan ilmastoon. Eli nämä pienhiukkaset, kun ne on tarpeeksi isoja, ne voi muodostaa pilvipisaroita. Ja mitä enemmän niitä on, sitä pienempiä oletetaan pilvipisaroiden olevan, joka taas viilentää ilmastoa. Ja nyt jos me vähennetään näitä pilvipisaroiksi mahdollisesti aktivoituvia pienhiukkasia, me tavallaan lämmitämme ilmastoa samalla.